ollaan vastuussa meidän vaikutuksista ympäristöön ja meidän sidosryhmiin, ja se näkyy meidän organisaatiossa kaikilla tasoilla. Ответственность – это поиск всех возможностей, чтобы обеспечить клиента лучшим интерьерным решением. Mä suunnittelen tuotteen semmoiseksi, että se elää mahdollisimman pitkään ja kestävyys testataan labrassa ennen kuin se otetaan käyttöön. Det är en självklarhet att leverera miljövänliga produkter, och för att göra det väldigt enkelt för kunderna att välja så har vi valt Svanemärkningen för svenska och norska marknader. Me kiinnitetään huomiota toimittaja-arvioinnissa laadun lisäksi myös yrityksen toimintaan kokonaisuuteen. Vastuullisuus mun työssä tarkoittaa sitä, että mä kehitän ja vahvistan mun asiakassuhteita pidempikestoisiksi. Minä haluan Martelan olevan paras työnantaja parhaille tekijöille. Meillä on tasa-arvoinen palkkapolitiikka, joka kannustaa moniosaamiseen sekä hyviin työsuorituksiin. Vores finske DNA er en meget vigtig del af vores brand, og det inspirerer os til at tænke ansvarsfuldt og langsigtet omkring vores ydre miljø og naturressourcerne. Det er naturligt for os. Vastuullisuus tarkoittaa mulle sitä, että toimitan kalusteet ehinä perille ja näin ollen ei tarvitse niin paljon pakkausmateriaalia. Mam na myśli zoptymalizowaną lokalną produkcję, ukierunkowaną na potrzeby lokalnego klienta, która minimalizuje koszty i skraca czas dostawy. Po prostu myślimy globalnie, działamy lokalnie. Me Martela Outletissa tarjotaan käytetyille kalusteille uusi elämä silloin, kun ensimmäinen käyttäjä heittää ne pois. Käytetty työtuoli huolletaan ja uudelleen verhoillaan ja näin saadaan toimiva ja tyylikäs outlet-tuote. Mulle on tärkeää, että konsernissa laskenta ja raportointi toimii luotettavasti ja sääntöjen mukaisesti. Ja nyt me myös arvioidaan toimintaa kansainvälisillä vastuullisuusmittareilla. Responsibility in Martela. It gives us framework, it gives us guidelines in addition to common sense in our daily decisions, whatever we do, whatever decisions we make for our customers.